Moikka. Kiitos tosi paljon kivoista reaktioista siihen MS-DOS-juttuun. Se meni hassusti sillä lailla, että enhän mä edes tullut ajatteleeksi, että nyt on samalla menossa joku tämmöinen Dosember. Se oli vaan ihan sen takia, sitten tuli joulukuu, että mä yritin saada sitä alkamaan jo marraskuussa, mutta sitten tietokone oli sitä mieltä, että näin ei toimita. Ja sitten se meni joulukuuksi. Tuli hirveästi uusia tilaajia ja kivoja kommentteja ja muuta. Ja on toki mukava tehdä asioita, jotka on suosittuja, en kiistä sitä ollenkaan, mutta se ei kuitenkaan ollut tämän videosarjan alkuperäinen ajatus, joten jatkan sillä linjalla, millä tämä alkoikin, eli itselleni mielenkiintoisten pelien tutkimisella. Mutta kyllä niihin klassikoihinkin vielä palataan, ei siinä mitään. Mutta mä katson, että tällä videosarjalla ehkä on jonkinnäköinen tämmöinen niin kuin sivistystehtävä ennen kaikkea minulle, että tulee kokeilleeksi kaikkea semmoista, mitä ei aikaisemmin ollut tullut. 1995 katsojaa tai tilaajaa oli tänä aamuna. 2000 sanoin, että vaihdetaan tallennita. No tää nyt tuli postissa, niin vaihdetaan. Mä en ole ihan tyytyväinen nyt tähänkään. Tää on Avermedia Live Gamer Portable 2+. Sen takia lähinnä, että ne vanhat kunnon äänet, että nyt kun meillä on toi RetroTINK tossa ja siitä menee tähän, niin mä en pysty oikein vaikuttamaan siihen äänen tasoon nyt millään. Mä toivon edelleen, että RetroTINKkiin tulisi se, että sitä voisi pikkusen ruuvata sitä gainia alaspäin, koska jos on tosi äänekäs musiikki, niin puhe saattaa kuulua huonosti. Yritetään elää, koska toi on kuitenkin toi RetroTINK on niin paljon parempi kuin FrameMeister muuten. Päivän annos, niin tuota Dreamcastia. Tässä on tämmöinen peli Satasius, Next, ja ostin tämän tuolta Pixel Heartin joulukalenterimyynnistä. Siellä tuolla itse asiassa tuolla V2 Discordissa tuo kanavan tilaaja Afterburner Teirsy sanoi, että nyt olisi tämmöinen 30% alennus, ja siellä oli jotain, mitä mä olin ajatellut. Ja yhden pelin itse asiassa ostin toiseen kertaan, mä olin ostanut sen jo aikaisemmin, mutta se ei ollut vaan ollut tullut, oli kestänyt niin kauan. Niin tuota, ostin sitten sen, mutta myös tämän, luin arvostelut ja Old Style Gaming, jota tykkään katella, niin kehui tätä hirveästi. Ja mä ajattelin, että no ehkä tämä sitten olisi tämmöinen kiva peli. Räiskintää. Tässä oli vielä lisähaastetta, koska mun normaalisti levyjä lukeva Dreamcastini totesi tänä aamuna, että minä en lue mitään levyjä. Joten sitten mun piti vielä ripata tää CD-imageksi, että mä sain tän toimimaan. Tässä on jotain aseiden valintoja. Katsotaan, missä määrin tämä muodostuu ongelmaksi, että mitä bonusasioita saa valittua. Vähän näyttää reunoistaan röpöseltä, mutta mä en tiedä miten paljon sitten tästä skaalauksesta jne. Okei, tohon ei oo saanut törmätä. Hui.
niinku ollenkaan. No toi oli aika helppo. Ei me nyt jatketa, kun otetaan ihan uusi peli. Vaikeusaste riittävä. Olisi varmaan pitänyt ottaa se easy suosista, mutta eihän tämä olisi hauskaa, jos oppisi virheistään. Mennään samoilla valinnoilla. Yllättävän pitkä lataus, vaikka tämä tulee muistikortilta. Pitää ehkä ampua pois toi este. Mitäs nyt tapahtuu? Olis pitänyt mennä jo. Hei, toi ei ollut reilua. Et siitä pitää niinku, siitä pitää mennä välissä tai se tota sulkeutuu. Joo, noi putoilee tollaan. Tuleekin vähän kiire väistä. No, just ehittiin. Nyt sitten nopeasti tosta. Näin. Okei. Okay. Olihan siinä toi tommonen murtolinja näyttämässä tästä. Mut nyt tuo. Miten tosta on niinku tarkoitus päästä? Onks mulla joku toinen ase? Okei, okay, täällä on just jotain vaihtamaan, mut en sitten kuitenkaan. Charge. Jos mä niinku lataisin sen, niin tapahtuu sitten jotain. Pitäisikö ottaa easy nyt päästäisikin johonkin. Charge täyttyy tuolla omien aivojen kanssa.
Toikin joo, haastava, että saattaa vahingossa ampua tuohon reijän tuohon seinään ja sitten se putoaa eikä sitä huomaa. Tota pidän aika armottomana kyllä, jos siinä ei ole joku mekaniikka, mitä mä en tajua. Jäin lainkaan pois sulje. Näitä jaellaan aika avokätisesti. Ja sillä tavalla sitten. Saadaan sitä jatkaa tästä. Tästä olisin arvostanut jotain varoitusta, kun tulee tuollainen. No niin. Okei, eli tässä saattaa niinku... pyssyt täyteen ja... väistellä. Tuosta on myös se, että tuossa oli siinä. Ja mites tuosta on nyt sitten mahdollista päästä? Joku pikselivero. Tää on aika hankala. Niin kuin mä voisin sanoa jopa, että mulle liian hankala. Tosin se nyt ei tietysti vielä kerro mitään, mutta katsotaan pystytäänkö me jatkaa siitä. Mistä se krediitti? Mikäs pointti tässä nyt oli? No. Okei, okay, joo, eli kyllä se kontinuoi toiminnin. Pitää vain olla niin kuin, ei saa tehdä musiikissa eikä elämässä lainkaan virheitä. Joo, se on vaan tosi kapea paikka, mistä pitää mahtua. Ja sitten ei saa törmätä tuonne alaskaan. Hohojaa. Jos etsit... kohtuullisen haastavaa räiskintäpeliä, niin tässä sinulla on semmoinen. Kyllä tietää, miten se pääsee mun perässäni näin kapeassa tunnelissa törmäämättä mihinkään. Pikselisivuun, niin se on syrjässä ja mulla on tää, vielä tää Retro Fightersin ohjaaja, missä toi tikku ei oo yhtä tarkka kuin noissa Dreamcastissa, niin... Hohoja. Mitä mä nyt tästä sanon? Tää on teknisesti ansiokas, selvästi. Mutta tää on myös hemmetin vaikee. Ja mä en ole ihan varma, kuinka paljon se motivoi mua. Pitäis olla arcade-tikku, että vois kokeilla, mutta mulla on Dreamcastin arcade-tikku täällä kotosalla, kun se on aika iso. No, joo, kyllä, niin kuin teknisesti asiallisen näköinen grafiikka ok, mutta toi vaikeus asia on vähän sillä niin kuin, jos easillä pääsee niin kuin hädin tuskin ekan kentän puoliväliin, niin no, mihin on tottunut. Mutta ostin toisenkin pelin, tsekataan se nyt tähän samaan videoon. Autopeli. Tän ostin vaihdossa kaksi kertaa. Toinen kappale on postissa.
tää oli alennuksessa aikaisemmin syksyllä ja sitten tulin napanneeksi sen sieltä ja se kesti niin kauan tulla, että mä olin jo unohtanut, että mä olin tilannut sen. Mutta näin käy joskus. Mut se ei ollut kauhean kallis silloinkaan. Alt F4. Ehkä otetaan Albatros. Toi vilkuttelee mulle tuommoista. Vaihdan toisen muistikorttipaikan. Varmaan täynnä toi. No nyt on sulavaa. Todella. Ja tietysti Dreamcastilla ja tämmöstä karttagrafiikkaa, niin kyllähän se nyt pitääkin pyöriä, mutta kyllä se myös pyörii. Sitä arvostaisin, että noin radan reunat olisi ehkä vähän selkeämmät. Lehmä. Sori. Iso nopeusero näköjään, että ajaako tuossa tiellä vai ei. Nyt mä aina luulen, että toi on tie. Mä luulen, että no niin, nyt mä en joutunut tonne. Kai teen väärälle puolelle. No niin. Failure. Aha, semmoset seksismit. No, nyt tiedetään sentään, millainen tää rata on. Tosiaan jonkin verran hidastuu, jos joutuu radan ulkopuolelle, mikä on ihan, se on ihan ok esine. Ei ole mitään optioita ainakaan tässä ruudussa. Fiilis, ettei voiteta nytkään. Tää on vähän tarpeetonta splatteria nää lehmät, en arvosta. Melkein. Tallennus ei onnistu. Täytyy nyt tehdä heti aluksi. Täällä on moottoriäänikin. Sitä kehuttiin kovasti, että tämä multiplayeri pitäisi olla tosi hyvä tässä. Se on challenge. Kokeillaan nyt tämmönen
haaste. Okei, tässä on samanlainen. Tässä on samanlainen systeemi kuin Micro Machinesissa ja näin, että edelle päässyt saa tommosen. Pisteen, mutta se on yllättävän hankalaa, kun sitten edellä oleva ei näe juuri mitään. Joo. Se voittaa. Pitäis muistaa aivan ulkoa. Noni. Muistaa aivan ulkoa, että saa tota... Uskaltaa ajaa, kun se auto on tuolla. Tai sitten vaan tolleen. Laitaanko tätä niin kauan, että toi ilmeisesti joku ei täällä laske kierroksia? Yes. Ei kun väärä suunta mä ajattelin. Serve me right. Tää oli ihan mukava. Tää oli ihan mukava moodi. Game over. Lisäksi sillä on hummeri päässään tai tommonen rapu. Ja tämä oli vielä helpoimmalla tasolla. No joo, en mitäs kieliä täällä on. Onhan täällä oikein lokalisaatiot tehty ja muuta. Arvostan, tämäkin on hienosti tehty peli. Mä olen vaan huono pelaamaan, mutta tuntuu, että näistä kahdesta niin tämä mä voisin jotenkin oppia. Mut joo, tässä nyt tämmönen vuoden avausvideo. Katsotaan, miten iso ongelma noi äänet oli. Pelin ahdistavaa, että samat asiat aina toistuu, että niiden kanssa saa taistella. Joku katsoja tuossa sanoi mulle, että joo, ihan hyvin hänen äänet on toiminut. Niin ne on, koska mä en laita ulos semmoista, mikä on käyttökelvotonta. Mutta jokaista käyttökelpoista kohti, niin yhdessä vaiheessa ainakin tuli niinku kaksi käyttökelvotonta, niin se vähän silleen söi motivaatiota. Tää FrameMeister Avermedia-systeemi toimi ihan ok, mutta tota noin, niin, tai siis tämä Game Capture HD, mutta kun siinä tulee se raja, että se pelit näyttää huonommalta, kun se on 30 tai 25 fps, niin sen takia halusin päivittää. Ja pelit näytti huonommalta, koska siinä oli se räpsytys, ja sen takia halusin päivittää RetroTinkin. Mut joo, ei mitään. Kiitos, jos jaksoit katsoa loppuun. Kiitos, vaikka et jaksanutkaan, mutta et ole kuulemassa tätä kiitosta. Ja tuota, yritetään ensi viikolla kehitellä taas jotain. Mitä? En tiedä vielä, mutta sehän se on tämän suola. Moi.